No niin, ja tervetuloa My Summer-kaarin pariin. Nyt on semmoinen video, että ja nyt on... Ei toi mikään häävi oo toi sun ruostet kasas, mutta... Säkin koti. Auto se on, kun siinä on neljä rengasta, rattia, no, moottorista puuttuu puolet ja vetävä pää on väärä. Mutta saadaan me sitä varmaan sellainen kauppakassi sulle. Voit Teimolta käydä hakee muroja ja mehua sitten. Jumalauta! Sulle ei ole nyt ihan rahaa tähän, että en mä sulle alennustakaan viitsi enempää antaa. Jos tuut sit uudestaan, kun sulla on niinku sitä rahaa, tai tilaat jotain muuta multa. Joo, mä kuvan, että... Nyt tämän... Ja... Se on kun en ole... Mä ehtinyt oikein pelaamaan, mulla on kaiken näköistä. Täällä on paljon.
Joo, mä lopetan tämän videon tähän. Nähdään seuraavassa videossa sitten, että näin. Mukavaa viikonloppua kaikille ynnä muuta, ja se on.